semmoista tavallaan tasapainoilla, ja jos te mietitte esimerkiksi tavallaan tämmöistä liikettä, niin voi ajatella silleen, että pystyt periaatteessa vähän niin kuin tanssimaan sen hyväksyttävän ja sen niin kuin ei-hyväksyttävän vähän niin kuin rajalla. Eli jos ajatellaan niin kuin vaikka tämmöistä tavallaan juttua, että sä pystytään käyttämään esimerkiksi tätä meidän Fedora-hatun herrasmiesmäisyyttä huomattavasti niin kuin paremmin hyödyksi. Esimerkiksi I'm not sitting. I'm not